niin sitä täytyy ton verran näyttää. Koska se näkee siis sen, asian, joka menee siis valtavalla logiikalla menee kohti tätä valtavaa paljastusta, siis Hetan ensimmäinen ihmiseksi tulemisen hetki koko aikana, jolloin paljastaa haavoittuvaisuutta ja paljastaa, että kokonainen hänen elämäntapansa on ollut jonkinlaista valhetta. Et se on siis sillä tavalla, se on, kyllä se Edvin Laineeltakin on hienosti rakennettu juttu, että hän antaa tämän pirttiteatterin mennä siinä ja koko ajan salassa etenee kohti tätä hetkeä. Sillä Vuoliolla oli nämä siis invalidisoitunut elokuvallinen niskavuorisarja siksi, että se tehtiin kahdessa yhtiössä ja kaksi ohjaajaa teki niitä. Ja sitten myöhemmin ei ole oikeastaan varsinaisesti tullut korjausta, koska sitten myöhemmin on tullut yksi niskavuorielokuva, jonka Matti Kassila teki. Ja siinä on 30-lukuun sijoittuvaa näytelmää tavallaan löyty yhteen. Se tarkoittaa, että niiden esityspituus on 5 tuntia ja sitten kun siitä tehdään parituntinen elokuva, niin ei se voi kovin ihmeellisesti toteutua. Niin siis sanotaan, että sitä ei ole vielä niskavuorisarjaa oikeasti tehty johdonmukaisesti elokuvaksi. Mutta se on kuitenkin se raskaan sarjan asia, Ella Vuori on elokuvaelämässä. Mutta niin kuin Graham Greenillä, niin hänellä voi sanoa, että oli tämmöiset entertainmentit siinä sivussa, ja kyllähän hän oli suunnattoman lahjakas sillä alueella. Siis tällaiset, kevyemmät elokuvat, kevyemmin tehdyt elokuvat. Matti Kassila, hieno elokuva. Tyttö Kuusillalta on tämmöinen tyypillinen vuolijokelainen romanttinen ajatus, joka itse kai väitti, Kassila kertoo näin, että väitti, että se perustuu virolaisen tositarinaan, että joku miten se tarina nyt meneekään. Siinä perustuu kahteen. Se mikä perustuu tähän, että tämä nuori kaveri kävelee siinä Kuusiltaa pitkin, niin se on tapahtuma, joka tapahtui Marlebeckissä. Kävelijä oli Esa Kaitila, joka oli Vappuvuolijoen opiskelukavereita, sitten ministeri ja niin edelleen. Häntä erityisemmin tunnettu kyllä romantikkona myöhemmin politiikassa, mutta hänellä oli tämmöinen piirre. Mutta sitten se, mikä on siihen aivan edistä, hän on alun perin kuunnella. Joo. Ja siinä kuunnella lähtee tästä ajatuksesta, että tämä vanha jo ikääntyvä vuorineuvokset tarvittiin kun uudelleen lämmittämään tällaista puhelinsoitoilla tällaista nuoruuden suhdettaan. Ja sillähän ei löytynyt mitään esikuvaa, kun tätä tein, niin löysin sitten äitini jäämistöstä sellaista kirjeenvaihtoa, jota hän ei koskaan ollut vienyt kansallisarkistoon. Siinä ei ollut nimiä, mutta ne henkilöt olivat selvästi tunnistettu, ne oli siihen merkitty. Se oli Hella Vuoriokin itse, joka kävi täsmälleen sellaista kirjeenvaihtoa Antti Tulenheimon kanssa, joka oli siis siihen aikaan kansleri, rehtori, entinen pääministeri ja muuta, ja 30-luvun alkupuolella, jolloin jo lämmittämässä sellaista jonkinlaista lyhyttä suhdetta, joka heillä oli ollut ehkä Hämäläisosakunnassa joskus 06 tienoilla. Joo. Ja sitten, että tämä on se todellinen rakkaus, josta sitten varsinaisesti lapset, siis tästä proosallisemmassa avioliitossa, niin ne henkisesti kuuluvat tähän todelliseen romanttiseen alkuliittoon tai tällaiseen. Siis tämähän siinä seikkailee tämmöinen tarina. No se on jännittävä elokuva, mutta mä oon valinnut viimeiseksi näytteeksi otteen elokuvasta Jossakin on railo, joka tiivistää jotenkin nämä Hella Vuolijoen entertainment-ominaisuudet ja sitten myös sen siis tämän romanttisen kreedon uskontunnustuksen. Santeri Karilo ja Ansa Ikonen. Joo, tällaisesta resitatiivista, siis varmasti saa semmoisen pikakäsityksen, että miten Hella Vuoliokin, miten fantastinen ote hänellä oli siis elokuvateatterin pimeydessä istuviin yleisöihin noin aikoina, koska ne tehoavat vieläkin. Nyt, koska vieressäni on Suomen kansanedustuslaitoksen Ani Harvinainen yksilö, jolla on kulttuuria veressä, niin minusta on parempi, että jos hän siirtyy puhumaan. Kiitoksia. No, ehkä on parasta, että tässä siirrytään kaikki puhumaan, koska uskon, että teillä on kysymyksiä ja näkemyksiä ja viestejä. Mutta oikeastaan olisin kyllä haastanut sinua sanomaan muutaman sanan, koska Hella Vuoliojen teoksiahan on yritetty muutaman kerran tehdä myöskin ulkomailla.
Vilmeissä. Mitä näistä on jäänyt käteen? No, saksalainen, itä-saksalainen, nederäläinen Puntila on aika kiinnostava elokuva. Sen teki brasilialainen ohjaaja Cavalcanti, joka kuvasi hyvin monissa maissa, joka oli muun muassa englantilaisen maineikkaan dokumenttikoulukunnan sellainen taiteellinen isä melkein 30-luvulla ja 40-luvulla. 40-luvulla hän ohjasi näytelmäelokuvia sitten Englannissa, jotka ovat erinomaisia. Palasi taas Brasiliaan. Hän oli aloittamassa ranskalaista dokumenttielokuvaa 20-luvulla. Että hyvin pitkä ura ja sen eräänlainen omituus on väreissä tehty Puntila, jossa näyttelijä Kurt Buas esittää Puntilaa, semmoinen niin kuin ei ollenkaan vastaa sitä suomalaista tämmöistä pyylevää hahmoa, semmoinen laiha kuiva hahmo. Hän muuten vilahtaa Casablancassa, hän näytteli. Siellä hän oli siis sivuosissa, hän oli tietysti emigraatiossa sodan aikana ja oli Hollywoodissa sivuosissa, jota kukaan ei kiinnittänyt, kukaan ei häntä tuntenut, mutta sitten kun hän palasi Eurooppaan, niin hän oli sen arvon, että hänestä tehtiin postimerkkejä tällä tavalla, niin kuuluisa näyttelijä. Mutta siis mainio elokuva, siis ehkä kiinnostavampi kuin se Suomessa tehty, joka on Ralph Lombakan Lasse Pöystin esitys, jota ehkä leikattiin liikaa tai jotakin sille tapahtui, että se ei sillä tavalla toteutunut ihan ainakaan mun muistikuveni mukaan. Niin se ei ole kovin elokuvallinen, mutta kuitenkin Lasse Pöysti on niitä parhaita puntivoita, joita olen nähnyt. Mitä sanot tuota yrityksestä vielä Juurako Hulda Amerikka? No sitä mä en ole koskaan onnistunut näkemään, mutta siitä nyt tiedetään, että Loretta Young voitti siitä osasta, jossa aivan varmasti Irma Seikkula on ollut parempi, niin voitti Oscarin. Et Irma Seikkula on tavallaan kaksinkertainen Oscar-voittaja, koska hän on parempi kuin Loretta Young. En ole nähnyt sitä. Ootko itse? Se on tullut televisiosta joskus vuosia. Kauan sitten, joo. Se on kyllä kovin kummastava. Ja se yhteisellä vuodenkahan on se, että siellä kerrottiin, että it's based on a play written by, oliko se nyt Juhani Teräväpää. Näyttö löytyy sieltä ihan elokuvan lopusta tällainen yhteys. Siitähän sitten me tehtiin myöskin mukamassa siihen perustuva televisiosarja. Ja sitäkin näytettiin 60-luvulla Suomen televisiossa. Mutta onko teillä kysyttävää? Joo. Mä voin